true landepaakku meininkiä. Me ei tiedetä mitä vittua tänään tulee tapahtumaan. Mutta eikö se meille kohta kaikille selviä? What is up YouTube? Hyvää yötä! Yleensä me kuvataan aina aamusta iltaan vlogit, mutta tänään on erikoispäivä, tänään on kontenttipäivä, tänään on kontenttiyö, koska me olemme tulleet brasilialaisen rodeon. True landepaakku-meininkiä. Me ei tiedetä mitä vittua tänään tulee tapahtumaan, mutta eikö se meille kohta kaikille selviä. Joten lähdetään tappastelemaan tuonne eteenpäin, me tullaan tänne kahdella kyydillä. Heimomme on voimilla Aaro, Eetu ja Suvi. Melissa, Anniina, Elmo ja Riku tulevat perässä kohta. Hirveä melu, paljon ihmisiä. Meininki on pirteä vähintäänkin. Paljon on kommenteissa myöskin kuullut, että tuotta siellä brasileissa, missä ne kaikki brassiperset on. Niin nyt silmät terävänä, kattokaa ympärillenne, niitä saattaa vilkkua tänään tässä V-log-jaksossa. Sirkusteltoja löytyy. Puhutaan tätä ugala bugala kieltä. Brasilialaiset on ihan sekaisin, mitä vittuun on suomalaiset selittää tuolla. Oi vittu mikä meininki. Zorro! Kato, Zorrokin on täällä. Täällä on kaikki. Kaikki on mennä tonne saliin niinku. Siellä on niinku bileet ilmeisesti. Mä en tohon jonoon menossa. Katsokaa mihin asti ton jono menee. Se menee tonne asti. Kaikilla on kyllä kuteet ja vehkeet. Meikäkin on ihan meiningeistä. Morjesta vaan. Ihan kun sä ois puhut suomeksi. En mä tiedä. En mä tiedä, että tässä meidän tuppukylässä on tällaisikin meininkejä. Vittu, oot sä nähnyt näin pitkän jonoa ikinä missään? Kyllä, vittu, tää tuppukylä nyt yllättää. Mut missään se rode on? Kato, siinä on vittu vetä. Siinä löytyy kaiken näköistä. Siellä on cowboy-kenkää ja siinä on hattua ja vehjettä ja vempelettä. Me ollaan gringo, me saadaan tätä mitä vaan, koska me ei tiedetä sääntöjä. On nahkaremmiä, on kenkää, on hattua. Tää on kyllä ihan zorro-tyyliä, me ei mitään zorroja olla. Tuolla on tommosia pachoja. Sä oot bulkanut 60 kiloseksi nyt itsestäni. Ups, nyt mä paljastin Suvin painon. Suvi on syötetty niin paljon täällä Brasiliassa. Tollanen hattu tarvitsee jo miakan. Oi ja poppari tuolla. Kattokaa, siellä on popparikoju ja kaikki. Hyvin haisee kyllä hevosen paska joka puolella. Se mun on pakko saada tämän jonon nauhalle, eli se alkaa tästä. Mä en edes tiedetä mihin nää jonottaa. Sieltä saa kaljaa ja ruokaa. Tonne ne jonottaa. Se on aika pieni rakennus. Mä en tiedä miten jengi jonottaa tonne. Tämä nimi on Churros. Tää on tämmönen munkkirinkeli. Super äkle mage. Mut kattokaa niitä stresseleitä mitä mä siellä sain. Elmo, MP Churros. Aika hyvää. Makeeta. Makee. Suvi, tykkäsitte? Onko hyvä? Täältä peukkossa on hyvä. Super äklomakee munkkirinkilä. Once in a lifetime tyyli. Mä oon kerran tän sun aikaisemmin. Nyt mä otin, koska mulla on nälkä. Haluatko sä päästä parempaan fyysiseen kuntoon? Oletko sä valmis tekemään asioita sen eteen? Jos sä vastasit kyllä, niin mun luoma Better by Day -ryhmävalmennushaaste on sun elämää mullistava. Tää ryhmävalmennus tapahtuu erittäin helpon mobiiliaplikaation kautta. Eli tää on erittäin helppokäyttöinen sovellus, jossa me treenataan joka ikinen päivä ja me tehdään joka ikinen päivä jotain meidän oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Me ei välttämättä treenata joka päivä kuntosalilla isolla painolla, koska meidän täytyy myöskin palautua. Mutta toisina päivinä me treenataan kuntosalilla isolla painolla, kasvattaen lihasmassaa, voimantuottoa, ja toisina päivinä me taas tehdään kotona mobilisoivia, kehoa huoltavia ja kehoa palauttavia harjoitteita. Eli joinakin päivinä meillä on palautumispäivä, jolloin me tehdään palauttavaa treenaamista.
Kun taas toisina päivinä me tehdään intervalleja sekä kardioharjoitteita parantaaksemme ja kehittääksemme meidän kestävyyskuntoa. Me treenataan siis lihasmassaa, voimantuottoa, rasvan polttoa, liikkuvuutta, kestävyyttä sekä myöskin psyykkisiä harjoitteita, joilla sä voit parantaa sun elämää myöskin salin ulkopuolella. Better by Dayn idea on, että me tehdään joka päivä asioita, jotta me kehitytään joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä me halutaan olla edellistä päivää kehittyneempi versio itsestämme. Monella eri tavalla, niin fyysisellä, psyykkisellä kuin myös henkisellä tasolla. Tervetuloa Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi 30 päivän ajan. Tämä valmennus ja applikaatio maksaa sinulle vain 1 euron päivässä. Elikkä jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä oman fyysisen, henkisen sekä psyykkisen hyvinvoinnin kehittämisen eteen, niin sitten mä en oikeastaan edes tiedä, mitä sulle kannattaisi kertoa. Tervetuloa meikäläisen ryhmävalmennukseen. Mulla on yli 15 vuoden kokemus. Mä olen entinen kilpakehorakentaja. Mä olen valmentanut tuhansia yksilöitä erittäin hyvään fyysiseen kuntoon. Mä haluan antaa tätä mun ammattitaitoa sinulle. Tule mukaan haastamaan itseäsi. Tervetuloa Better by Dayn -haasteeseen. Okei, eli tilanne on tää. Me myöhästyttiin eilen rodeosta. Rodeet oli ohi. Jengi vaan dokas ryyppäs, täällä on bileet. Joten onneksi tää on viikonloppueventti. Tultiin seuraavalle päivälle tänne. Ja nyt mennään actioniin, baby! Oh yeah! Siellä vittu menee iso sarviset härät, saatana. Alright, mennään katsoa, kun jengille sattuu vähän. Missä on hyvä spotti? Oi saatana! Sieltä lähtee. Vittu, nää mennään nopee! Sai kiinni! Sit lähtee! Vittu mikäs on nyt! Kato tota! Aika tiheeseen tahtiin niitä tulee! Se pinko nopee! Sille riitti. Tulisikohan se tähän, jos mä menen kameraan? Kato! Noni Eetu! Näytä meille kuka cowboy! Paljon tää makso? Noniin.
Vamos! Oh yeah! Tsekka mun palaa, hä? Meitsi näyttää. Ei mikään ongelma! Ei oo mikään ongelma, hä? Näet! Vittu, mä pysyn! Elmo tippuu saman tien. Ei ole mulle mitään jakoa tässä. Hyvissä vettä. Se alkoi aika nopeasti väsyä reidet. Niin alkaa aika. Se teki mulle joku ihan vittu. Niin teki, se teki törkeen. Se on kauan tässä. Joo. Hyvä Elmo! Come on! All right, Aro. Näytä meille! Purista jaloille! Yksi käsi ilma! Yksi käsi ilma! Purista jaloille! Mitä kroppa keskellä sitä aina? Aaro on jäykkä kuin jääpala kyllä! Äijä sinnitteli. Ota yksi vielä. Nyt sä hallat. Hyvä Aro. Oi. Pidä. Hyvä. Ai vitsi. Äijä kunnon taistelija! Kommenttikentässä voitte äänestää, kuka oli paras. Elikkä kommentoi alas. Ja se, kuka saa eniten ääniä, niin saa jossain tulevassa jaksossa jonkun bonusjutun sitten. Elikkä tää muistetaan, kuka oli nyt niinku cowboy. Ja se saa palkinnon sitten. Elikkä te katsojat äänestätte. Nyt lähtee Riku. Nyt te näette, miten venäläiset ratsastaa hevosella, hä? Eikö lehmä? Näytä meille! Hyvä! No niin! Hyvä Riku! Sä oot varmasti ratsastanut isompia miehiäkin. On se härki! Ei se lehmä huomaa, että ne on hikiset. Kummassa puhut? Musta vihanesta. Kato! Tää menee hyvin. Kyllä vanha lehmä tuntee. Hyvä Asku! Hyvä! Pidä kiinni! Hyvä. Ja kato uhkapelejä. Vitun laillisia uhkapelejä. Tekisko eläku? Negro, rock, obranko. Niin sä valitset värin mukaan ja saat sen. Okei. Ja 10 maksaa. No sit vittu pelataan. Sit ven. Ei oo faalo, mä oisin menossa. Sit lähtee, sit voitetaan. Satane. Valkoisessa olisi 200, se olisi kova.
käy veneen kutatelemaan. Ei me. Me luotetaan mustaan. Kato valkoinen. Branco, preto, negro. 30 punaiselle. Oji. Rocco. Sen lähti kaikki viimeiset. Se pyörii ja se pyörii. Vermelho. E vai dar o vermelho, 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 vermelho. Olha a pelota. Mitä se sana? En mä oikein ymmärrä, kokeillaan vielä. Millä väri mennään? Punaisella? Joo. Preto. No. Tää meni 20 euroa nyt mahdollisesti. Se tulee tähän. No, heitetään vika. Aí tu ganha 600 reais. Qual quer colocar os 200? Só um. 100? 100. Preto? É o mustala. Sim. Tira! Ok, esse é o viimeiro. Bora, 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 gente! 6 ganha 100, ganha 50, depende da nossa parada. Deu preto, ó! Preto, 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 preto! Vai, preto! Vai, preto! Oh! Vermelho! Una mais! Muito bom, ó. Erittäin hauska päivä, viikonloppu ollut tässä. Käytiin tuolla vähän pyörimässä, katsomassa cowboy-meininkiä. Ei valitettavasti tällä kertaa nähty sellaista niin kuin härkärodeoa. Sitä oli ollut toisina päivinä. Tänään oli tuota lassoilumeininkiä, eli missattiin se. Mutta muuten oli hauskaa, oli, just naurettiin siinä, kun istuttiin hetken aikaa ja mietittiin, että Suomessa mennään katsomaan jääkiekkoottelu. Täällä mennään katsomaan, kun ihmiset ratsataan hevosella ja jahtaa lehmiä. Ja kaikilla on kunnon cowboy-asut ja palmut sun muuta tuolla ympärillä. Niin hetken aikaisena tuumitte ihmeteltä, että on kyllä meininki vähän erilaista. Mutta maasemaan tavoilla. Täällä on tämmöinen juntilandemeininki, cowboy-hommia. Niin oli hauskaa nähdä ja kokea myöskin tämmöistä. Ei olla itse oltu itse kertaankaan tällaisissa tapahtumissa, niin en tiennyt, että tässä Tuppukylässä on näin isoja tapahtumia, noin paljon ihmisiä, että toisista kaupungeista tuli kaikki tänne, niin kun, ja täytyy selvästikin mennä useammin tänne kaupungin isoihin tapahtumiin, täällä on motocrossi sun muuta, eli täytyy vaan jaksaa mennä, vaikka väsyttää viikonloppuna, ja käydä kokea näkee asioita. Mutta tällainen vlogi, sitten olisi varmaan taas iltasadun aika. Pari kertaa jäänyt iltasatu, vaan sen takia, että unohtui kuvaamaan vlogijakson loppuun, niin kannattaa keksiä hyvä iltasatu tähän, jotain hauskaa. Okei. Okay. Olipa kerran metsästäjä. Ja metsästäjä meni metsään ja näki mustakarhun. Hän ei ikinä ennen ollut ampunut karhua. Joten hän ampui karhun, kaatoi sen. Ja hetki tämän jälkeen, miehen olkapäätä koputti jokin. Hän katsoi taakseen ja huomasi siinä harmaa karhu. Ja tämä harmaa karhu sanoi miehelle, että toi musta karhu oli mun ystävä. Meillä on kaksi vaihtoehtoa. Joko mä raatelen sinut kuoliaaksi, tai sä pyllistät ja annat mun nussia sinua. Mies hetken aikaa mietti siinä tilannetta, mutta arvosti kuitenkin omaa elämäänsä niin paljon, että päätti sitten pyllistää ja antaa karhun nussia häntä. Vuosi eteenpäin. Taas on karhun kaatamissesonkin päällä. Ja mies näkee tällä hetkellä
harmaa karhun ampuu sen. Hetki tämän jälkeen miehen olkapäät taas koputti jokin. Ja tässä oli jääkarhu nyt hänen takanaan. Ja tämä jääkarhu sanoi, että meillä on nyt kaksi vaihtoehtoa, sä ammuit mun kaveri. Joko mä raattelen sut ja syön sut hengiltä, tai sä pyllistät ja annat mun nussia sua. No, mies taas päätyi sen toisen vaihtoehtoon, ja jonka jälkeen sitten mies sitten lonkutti vaapuen pois metsästä. Meni taas vuosi eteenpäin, on taas karhun kaatamiskausi menossa, ja mies näkee jääkarhun metsässä. Hän ampuu sen. Ja taas miehen olkapäätä koputtaa jokin. Mies katsoo taakseen ja huomaa Kodiakin karhun hänen takanaan. Ja Kodiakin karhu sanoo miehelle, ollaanko nyt ihan rehellisiä? Sä et taida tulla tänne metsään metsästämisen takia.